järjetöntä. Tämä on jo 10 syö, kun se hortoilee ympäri huoneistoa unissaan. Uno! Uno! Nukkukaa sitten siinä. No se oli tarkkaan tultu. Ruokatunti alkaa nimittäin nyt. Vai niin, no pitimme sattua. Kun minä olin tuossa maaseudulla terveettömällä päiväkävelyllä ja päätin pistäytyä katsomaan vanhoja hyviä kavereita pitkästä aikaa. No eihän sitten nyt niin pitkä aika ole. Vastaan oli tällä kahvitunnin aikaan tunti sitten. Aivan, minusta se on pitkä aika. Nimittäin vanhoja hyviä kavereita tekee mieli nähdä tuhka tiheisiin. Oot sä jotenkin hengestynyt vai? Ei, en ollenkaan. Miten niin? No sitten sulla on astma. Ei. Katsopas, minulla on semmoinen niin sanottu kaloriapuutoskramppi. Sulla on ihan omat noita tautitkin. On ne. Ei sitä turhaa puhuta näistä vitamiinien puutoksista. Ei sitä paitsi minulla on puutoksia vielä seuraavista aineista. Lesitiini, maitodekstriini, hiilihydraatit, kerosiini, kolesteroli, aminohappojen yhdistelmät, ineksiini, elatiivi, illatiivi. No on sulla noita puutoksia, täytyy sanoa. On. Ja kuulepa, ei se vielä siihen pääty. Jos mennään tuolle solupuolelle, niin tieteellisesti katsoen ihminen koostuu pelkästään soluista. Ja nämä solut, ne eivät sisällä pelkästään vettä niin kuin meikäläisen tapauksissa. Jos me tarkastelemme tätä asiaa... Ei tarkastella, käytään pöytää. Ei, kyllä Uunon solun päälle pitää voita saada. Mahtaako se voi pysyä vesipisaran päällä, kun Uunon solut on pelkkää vettä? Ei pojat, kuten sanottu, niin minä olin tosiaankin ihan vaan päiväkävelyllä ja minusta tuntuu, että minun täytyy kyllä alkaa lähteä jo. Ei kun nyt kyllä syöt. Mulla on tässä erittäin hyviä aminohappojen johdannaisia, ruisleipää ja tonnikalaa. Ei pojat, kuten sanottu. Kuten sanottu, otat sitä voileipää. Mahtaako olla kovin terveellistäkään, kuten sanottu, tämmönen voileipä niin kesken päiväkävelyn? Kyllä on. Tunge pötsiis vaan. Ai. No jos minä sitten ihan vähän niinku reunasta näykkäsin. Se ei tuo Uuno kestä syödä yhtään voileipää pyörtymättä joka kerta onnesta. No. Kyllä Juko lauta, toi Uuno osaa nauttia noista elämän pikkuantimista. Mä oon sille ihan katellinen. Sama täällä. Se pyörtyi tänään jo toisen kerran. Aamulla sillä meni vintti pimeys pelkästä hillomunkista. Joo. Mutta Uuno on todistanut sen, että puute ei tuokaan kurjuutta, vaan puute tuo onnea. Kuka osaa nauttia voileipästä niin kuin Uuno? Niin just. Jos Karl Marx kuuli ton, niin vähän käännähti. Mutta päivää pojat, mistä te siihen tupsahitte? Terve Härsi. Ei Sösseli. No niin, ei syödä sitä syödäänkin sitten niin, että napan roskaa. Miten niin? Minä olen kehittänyt niin rautaisen yösyöntimenetelmän, eikä se maksa yhtään mitään. Minä nimittäin olen ollut kävelevinä niin unissani öisin. Mä oon 10 yönä jo kävellyt, ei helppo enää huomaakaan. Ensi yönä se tämän puutun kävelee suoraan jääkaapille. Helppo se vaan kuorsaa. Eikö se ole hyvä? Täytyy lähteä. Tervetuloa. Ei onnistunut tällä kertaa. I am very sorry.
Jopa niin sori, että kohta veri lentää. No, tuleeko valmista? Tuli jo. Oli nopea homma. Mun pitäis pikkusen rupatella noista palkkahommista. Taasko? Vastahan sitä viime viikolla nostettiin 500. Mikäs se Hartikaisen palkka nyt on? 8 tonnia. Sehän on jo 2 kertaa henkisen työntekijän palkka. Mistä summasta olisi nyt kysymys? No semmonen 300 markkaa. No, kyllähän se Hartikainen korjaa 2 autoa siinä, missä muut yhdet. Oli menneeksi. Palkka on sitten 8300. Ei kun 300. No niin. 8000 ynnä 300 on 8300. Mut kun mä meinaan, että 300. Niin mikä? Palkka. Miten niin, että 300? No siten niin 300 ja siihen kuuluu myös ylityöt. Hartikainen, eipä sun vitsailla työaikana. Kun ei vitsailla. Se nimittäin loppu nyt meikäläiseltä tämä elintason kilpajuoksu. Ahaa, Hartikainen meinaa ruveta hipiksi. Kävelee kukka napilävässä ja yhteiskunta elättää, niinkö? Niet. Hipit ei tee töitä, mut mä teen. Ja palkka on 300. Alkaaks mennä kalloon, tää? Hyvä Hartikainen. Saat kuvan lehteen. Se nyt on yksinkertaisesti niin, että ei sitä palkkaa millään voi pudottaa 300. On voitava. Muuten mä otan loparit. Mutta kun on nämä työehtosopimukset ja muut, niin eihän sitä millään voi. On voitava. Hyvä on. Minä puhun johtokunnalle. Siinä tulikin jätkille kova pala purtavaksi. Taispa tulla, joo. Mikäs toi on? Toivat tän auton korjattavaksi. Jaa. Että pitääpi olla herkullinen tuoksu. En minä mitään tuon. Eikö se sitä paitsi lasiläpi tuoksu? No ehkäpä ei teikäläiselle näissä, mutta meikäläisen kyllä. Takulla ei tuoksu, ei tippaa. No, miten olis tommonen satasen veto? Aha. Ja nyt mentiin semmoisen liikkeen luokse, et varmaan tiedä mitä siinä on. Niinpä. Odotas hetki taas tässä. Odota hetki taas tässä. Joo. Päivää. Niin. Minä olen sitten teidän uusi työnjohtajanne. Missä se äskeinen on? Sai potkut alkoholin väärinkäytön takia. Täh? Alkoholin väärinkäytäntö. Niin. Ei pitää paikkaansa. Se on juonut joka tipa, mikä sillä on ollut. Niin, ei se ole mitään väärinkäyttänyt. Ei on niin. Se on käyttänyt oikein jopa meitäkin viinoja, 10 pulloja. Siitä mennään vaikka valalle. Ensinnäkään täällä ei vitsailla työaikana. Ainakaan vanhoja vitsejä. Täällä paiskitaan töitä, niska limassa. Kumpi teistä on Hartikainen? Toi. Täh? No Hartikainen. Niin. Minähän se olen Hartikainen. Se entinen työjohtaja sai potkut, kun sanoi olevansa selvinpäin. Ja väitti teidän sanoneen, että haluatte pudottaa palkkanne 300 markkaan kuussa. Niin se haluaakin. Niin se haluaa. Kuulkaas nyt minun kanssa ei pelleillä. Jos minä menen tuomosta kertomaan johtajalle, niin se antaa potkut mullekin. Niin sinä voi käydä. Ei käy. Minä olen Raivo Raitis. Mutta jos tuo 300 markan höpötys ei lopu, niin minä järjestän teille potkut pelleilystä työaikana. Teepä se. Hartikainen, seuratkaa.
Herra johtaja, työpaikalla on selvää oppiniskaisuutta. Tämä mies tässä väittää, että... Mitäs te siinä teette? Käskitte tulemaan. Hakekaa se toinen mies paikalle ja heti. Herra johtaja, minä en todella ymmärrä, kuinka täällä on pärjätty ilman minua. No niin, nyt sen kun ruvetaan haistelemaan. Jaha, Onko se varma, että sä et näe mitään? aivan varma. On sen verran tiheä kaavaliinen. Usko tää. Jaha, aloitetaanko sitten? Sitten vaan. No jos ihan tästä päästä aloittaa, niin tuntuupi olevan ehtaa lenkki makkaraa suolikuoressa ja hajussa on semmoiset koukerot, että sitä taitaa olla useampia lenkkejä päällekkäin. Paino yhteensä siinä 2 kiloa 300 grammaa. Siinäpä annos erittäin ihania savusilakoita. Anteeksi herra, jos tää Karoliina pikkasen kastuu, mutta savusilakoissa on niin ihanat aromit, että niitä ei yksinkertaisesti itkemättä haistele. Anteeksi, on niin vahvat tuoksut, että ihan henkeen menee. Jaha, ja sitten siirrytäänkin ilmeisesti juustopuolelle. Eikä tarvitse olla kovinkaan kehittynyt hajuaisti voitakseen 100% varmuutella todeta, että kyseessä täytyy olla aivan tavallinen reikäjuusto, jota on noin 1,5 kiloa. Anteeksi, sitä on enemmän, siinä täytyy olla muovit päällä. Onko niin mietosti esitohan sitä on 7-8 kiloa ja olettamukseni mukaan noin 2, 4, 6, 8, 10, 12 purkkia täytyy lähteä olympiajuustoa. Onko ollut tähän asti oikein mahdollisesti? On. Ikävä kyllä. Ja sitten siirrytäänkin säilykepuolelle. Ja Ette sunkaan tuossa säilykkeiden hajua tullut. ei tiedä vielä. Itsekin oikein jännittää. Olisikohan siinä 20 purkkia sardiinia? Olis. Jaa, taitaa olla kohta 100 hankittuna vai mitä? Täällä harjoitetaan ilkivaltaisuutta, mutta minä tulen panemaan asiat järjestykseen. Niin, herra johtaja. Tämä mies todella väittää, että hänen palkkansa pitäisi alentaa 300 markkaa. Ettäkö minä väittäisin semmoista? Niin. Ja se kun ei pidä alkuunkaan paikkaansa. Vai ei pidä? No ei. Ja samalla kun tässä nyt päästiin johtajan puheelle, niin minä haluaisin samalla 500 markkaa lisää. Kuulkaa, mitä tämä nyt oikein tarkoittaa? Tämä Hartikainen väittää kiveen kaulaan, että... Mikä Hartikainen? Tämä Hartikainen. Oletteko te nyt kuulkaa ihan kunnossa? Muistakaa, että te olette täällä 3 kuukauden koeajalla. Ja toisekseen tämä ei ole Hartikainen. Minä vaikka vannon, että tämä on Hartikainen. Näkö, ei petä. Mutta muisti taitaa pettää. Tämähän taitaakin olla niitä edellisen työjohtajan ryyppykavereita. Mutta se edellinen oli sentään silloin tällöin selvänäkin. Moi. Nyt tulee huomattavasti vaikeampaa. Tämä ei suoranaisesti taida olla aivan ruokapuolta. Mutta ellen aivan väärässä ole, jos ei tipsaukseni mene aivan pieleen, niin sanoisin, että on kyseessä erilaisia lihanleikkuuveittiä. Onko? On ne. Oho, kyllä meni herralla ääni kimakaksi. Taitaa alkaa hermo pettää vai? On tainnut mieheltä mennä voimasta vai? No ei ollenkaan. Kyllä sitä saa kaloria tällainen nenänkin kautta, jos vaan tarpeeksi kiihkeästi jaksaa vetellä. Ai sillä tavalla. No, nouskas ylös siitä. Sillä puolella. Sekä on herra tullut siihen lopputulokseen, että alkaa olla jo maksuaika vai? Mistä se mies? Mikä mies? No se mies, kun se seisoo äsken tässä minun vieressä. No se juoksi tonne päin. No minne se mies nyt katos? Mitä sitä oikein karkaillaan? Mitä sitä tuli tehty? No en minä oo tehnyt mitään, mutta mies varasti mulla 100. Ja sitten se katos. Ei katoa. Tuonne päin se meni. Mistä sä tiedät? No kun tää on se miehen kaulaliina ja sieltä tää leijailee saman lihan tuoksu. Mennään. Mennään.